Morjesta vaan kaikille. Mun nimi on Hugo ja mä teen tämmösen YouTube-kanavan, mihin mä teen frisbeegolf-aiheisia YouTube-videoita. Mä oon vasta aloittelija ja mä en oo mikään hirveän hyvä heittää, niin no tässä te näette ja itekin nää mun kehitystä ja teen tää teille viihdykkeeksi niin, mut no aloitetaan tää video sillä, että lähdetään heittää tänne Nuijala frisbeegolf-radalle, mut tää on erittäin helppo 5-väyläinen rata, että joo, lähdetään heittää. Lähdetään heittää ekaa väylää. Tää on tämmönen par 3 pituus 83 metriä, tämmönen aika avara väylä. Ja lähdetään heittää manala. Tää on mun lempparikiekko, niin lähdetään tällä heittää. Noniin, ja eka väylä avataan aika kiva heitto. Lähti nyt ihan kivasti siitä noin 20-15 metri heitto siihen milliin. Siitä sitten vaan ihan normaali helppo heitto siihen. Ja sitten toka väylä. Ei lähtenyt ihan niin kivasti tää avaus, kun lähti vähän vasemmalle, mutta siitä sitten joku 10 putti ja vähän huonosti lähti, mutta se on taas siinä ihan vieressä helppo paari siitäkin. Sieltä 3. väylä avaus ihan kivasti lähti, mutta sitten se siihen puuhun kolahti vähän, niin ei mennyt ihan niin hyvin, mutta siitä sitten putti meni vähän pieleen ja siitä helposti sitten heitetään siihen, niin taas paarikortti. Ja 4. väylä. Ihan oli hyvä avaus. Lähti vähän feidas tonne vasemmalle, mutta siitä sitten heittoyritys vähän jäi vajaaksi niin, mutta se on taas siinä millissä, niin paarikortti jälleen. 5. väylä, vika väylä. Korjaan noitten puitten takan, sitä ei oikein näy, mutta aika kiva avaus siihen. Johonkin 10 metriä kiekkoja ja siitä heitin taas mille ja sitten puttasin siihen taas paarikortti. No niin, ja tämän päivän video oli tässä ja siis nyt kun on kesäloma, mulla on aika paljon aikaa tehdä näitä videoita, niin seuraava video voi tulla ihan parin päivän päästä. Ja jos näitte jotain huomautuksia, haluaisitte antaa vinkkejä noista mun tavoista ja näin, niin pistäkää ihmeessä, koska mä oon vasta aloittelija ja mä haluaisin oppia tämän lajin, niin olisin kiitollinen. Ja niin, mutta tää oli tässä. Tää video oli paketissa, niin nähdään ensi video parissa vaan.